No mä ajattelin, että okei, että aika erilainen tapa rakentaa ja ehkä tää on jotain sellaista, mitä tulevaisuudessa ihmiset haluaa. Että ehkä tää on jotenkin sellainen tapa, mikä voi niinku osallistaa ihmisiä paremmin. Että ihan mielenkiintoista. Ja sit kun mä aloin ottaa aiheesta selvää, niin mä huomasin, että eihän tää mikään uusi juttu olekaan, vaan tätä on tehty jo tosi pitkään. Niissä usein on semmoinen vähän erityinen tunnelmansa, että siellä ihmiset asuu pitkään ja on hyvin jotenkin niin kuin tavallaan kiintyneitä siihen asumispaikkaansa ihan eri tavalla kuin jossain valmistuotannossa. Se on joku tällainen yhteinen projekti, joka on saattanut ne ihmiset yhteen yhteisen päämäärän saavuttamiseksi ja sitä kautta he on sit sitoutuneita siihen myöskin. Ihmisillä on se yhteinen projekti, johon he sitoutuvat ja se yhteinen päämäärä, jonka eteen he haluavat työskennellä. Ja siinä on myös mun mielestä kyse siitä, että halutaan olla hyviä naapureita toisille ja halutaan tuntea ne ihmiset, joiden kanssa jaetaan se asuinympäristö. Ja varmasti niin kuin semmoinen yhdistävä tekijä niillä ihmisillä, jotka sellaiseen ryhmärakennettuun yhteisötaloonkin päätyy asumaan, niin on se, että he haluavat jotain lisää siltä asumiselta ja kokevat, että nimenomaan se muut ihmiset on se lisä, mitä siihen voi saada. No mä olisin ainakin valmis jakamaan mun aikaa. Mä haluaisin hirveästi auttaa muita ihmisiä ja sit vastaavasti ainakin vähintäänkin tietää, että jos mä tarviin apua, niin mä sitä voisin saada. Eli mä ihan konkreettisesti esimerkiksi haluaisin hoitaa vaikka lapsia mun asuinyhteisössä tai jotenkin muuten osallistua siihen sellaiseen ruuhkavuosien kiireiseen elämään, jossa varmasti niitä apukäsiä tarvitaan. Sitten mä voisin olla myös kiinnostunut esimerkiksi järjestää ruokailua yhteisesti tai sitten tekemään ihan niin kuin vapaa-ajalla jotain hauskaa naapureiden kanssa. Mun mielestä ryhmärakentaminen on ihan ilman tätä yhteisöllistäkin aspektia ihan varten otettava rakentamisen muoto. Eli kyllähän siinä ne niin kuin kokonaiskustannukset on varmasti sellaiset niin kuin hyvin kohtuulliset. Että kyllä varmasti ihan sellaisia ihmisiä, jotka vaan haluaa niin kuin suunnitella oman kämppänsä, niin voi muuttaa ryhmärakennettua taloa. Mun mielestä Firan mallille on kyllä tilausta, että se on sellainen välimuoto, johon varmasti moni haluaa tarttua. Eli se ei ehkä kuitenkaan ole niin sitten sellainen riskialtis tai mittava kuin mitä nämä tällaiset järjestöpohjalta toimivat voi olla. Se sopii varmasti niin kuin tietynlaiselle asukkaalle tosi hyvin ja mä näen siinä paljon kyllä potentiaalia. Mun unelmatalossa asuisi kaikenlaisia ihmisiä. Siellä asuisi ihan lapsiperheitä, siellä asuisi yksineläjiä, siellä asuisi vanhuksia, siellä asuisi just eläköityneitä, siellä asuisi vaikka ihan opiskelijoita, nuoria opiskelijoita, kaikenlaisia. Musta olisi ihanaa, että eri sukupolvet pääsis kohtaamaan siellä luonnollisessa ympäristössä, eli asumisessa.